Nyt paljastuu myös Vepsun kannattajapäädyn viesti. I Österbotten finns det bara en den vackraste. Onko sulla parempi ruotsi kuin mulla? Mä nimittäin vähän veikkaan, että täällä on aika... Eiks vackraste ole kaikista kaunein tai jotain sinne päin? Mä oon nyt todella huono ruotsissa, mutta joka tapauksessa niin hienot tifot myös toisella puolella. Kyllä, sieltä vasta paljastuu Jaron tifo, ja tietysti kun ollaan Vaasassa eikä Pietarsaaressa, niin toi faniporukka on vähän pienempi kuin kotijoukkueella, mutta siitäkin huolimatta niin erittäin kunnioitettava. Ja viimeistely kuitenkaan sitten ihan vielä ollut. Ja Musingaa haetaan sitten ylhäältä. Musingaa yrittää väkisin sieltä päästä, eikä se nyt ihan hirvittävän kaukana ole. Ja täällä vaan oli Musinga uusi mahdollisuus. Siellä sählää nyt Jaron puolustus ihan kunnolla tuon tilanteen. Musingakin taitaa siinä yllättyä vielä siitä, että hänelle tulee uusi paikka. Siinä Vitse tykittää pallon täysillä Okunparon ahteriin. Tästä sitten kulma Vepsulle, Turfgreierin pallo tulee sinne luukulle ja pallo verkkoon, mutta siellä on rike tapahtunut boksissa, näin näyttää Reitala. Nopeasti laittaa myöskin pallo tämän vaparin myötä sitten peliin, mutta siellä on kuitenkin VPS-pelaajista Lassana Mane. Mutta aikamoinen paine sitten ihan yhtäkkiä toisessa päädyssä. Nyt mennään vähän molempiin suuntiin ja sitten taas Musingalle pitkällä pallolla. Musinga on yksin läpi. Ensimmäinen tatsi on nyt karmaiseva, mutta syöttö tulee vielä taakse, mutta Daivenboden ampuu ihan minne todella vauhdilla irti. Että tämän kaltaisiin hyökkäyksiin puolesta kentästä läpi ja ei kyllä missään tapauksessa päästä. Jaro pitää kyllä nyt olla puolustuspeliinsä kanssa vähän tarkempana. Okerrekeltä paha mennyt. Nyt on se Wikströmin sauma. Ei onnistu. Olipa loistava vastaantulo myös Mamadou Jallohilta, joka pystyy tuon Wikströmin pikkuchipin pysäyttämään tässä vielä uudestaan. Nyt tulee myös virheitä molempiin päihin. Okerekeltä aika karmaiseva kosketus tuossa palloon, ei yhtään havainnoi, että Ville Vuorinen on siinä noin lähellä. Jaden Turkfrauer lähtee eteenpäin. Hyvä syöttö boksiin, sieltä vielä jatko. Mutta erinomaisesti pelaa myös Okunparo, joka onnistuu pallon nappaamaan juuri ennen Musingaa, joka kuitenkin vielä Reitalan suuntaan katselee. Kyllä siitä tuomittiin maalipotku ja tulee sieltä vasemmalta. Löytyy nyt Ostigard Nesse, joka keskittää, kakkospallo jää pyörimään ja sitten taustalta kokeilee Skau. Mutta jälleen VPS-pelaajat tehtivät hyvin blokkaamaan tämän Skau-laukauksen. Sitten laukkoo puolestaan Sjögrelle, mutta aika lailla päin niin Jallohia. Joo, jalko Jallohille. Aika lailla helppo pala tämä, mutta kyllä pitää sanoa, että ja pallo pelataan näin Gunnarssonille. Pedersen kanta päällään vielä taaksepäin. Ness. Östigården, Ness on sukunimi, Ness on tuossa paidassa, että käytetään sitä ja nyt on sitten Jarolla paikka ja jostain se osuman ottaa, koska Riitala näyttää kulmapotkua, mutta olipahan Jaron johtomaali lähellä. Oli todella lähellä, siinä pääsee Pedersen yrittämään, mutta nyt taitaa Okereke saada siinä reiden tai ahterin eteen. Jarolla kaikki pelaajat omassa boksissa. Vepsun maalivahti Jalloho keskiympyrässä tällä hetkellä. Kun sieltä lähtee Turfgreierin kulma, se tulee kohti Okerekeä ja sitten taustalta lähtee vielä Maneen laukaus, mutta se nousee tuonne päätykatsomo. Joo, sai Mane todella heikon osuman palloon ja se flinttaa aika lailla ja ottaa tommosen sivukierteen ja menee. Oli järjestyksen valvojatkin jotenkin tällä hetkellä siellä välissä. Jotenkin hämmentävä näky. Ja siellä nyt estetään ihan selkeästi. Osa jo pääsi tonne toiselle puolelle ja osa näköjään sinne väkisin pyrkii. Ja nyt järjestyksen valvojilla on aika paljon tehtävää, että pystyy pitämään tuo katsomon osa kasassa. Kyllä nyt katsotaan tämä kulma.
kun se tulee sinne vitosen viivan tuntumaan. VPS:n hoitaa Vuorinen kakkospallossa. Vuorinen taustalle Skau pelaa oikeaan laitaan. Tässä uusi keskityspaikka. Keskitys pomppii sinne boksiin. Sieltä ei kuitenkaan ihan pääse Okunbaro laukomaan. Tosiaan hankala sanoa, mitä siellä katsomossa. Mutta siellä huudettiin nyt, että nämä Vepsun kannattajat alkoi huutamaan nyt sinne toiselle puolelle jotain, josta vastattiin myös. Joku kärhämätilanne siellä nyt on, mikä ei onneksi ole vielä kärjistynyt millään muotoa, mutta sanaisia miekkoja siellä kyllä nyt ainakin vaihdetaan. Tuollahan on tuolla kulmauksessa tässä kuvan oikealla laidalla on opiskelija katsomo. Täällä on myöskin opiskelija tapahtuma tai teemaottelu. Siellä on opiskelijoita. Olisiko sinne sitten kenties Jaron kannattajia eksynyt tuonne hyvä pointti opiskelijoiden? Tämä nyt on ihan puhdasta spekulaatiota. Me ei tiedetä yhtään, mitä siellä tapahtuu, mutta se tulee mieleen tästä, mitä siellä nyt nähdään. Poliisikin taitaa puuttua nyt asiaan. Sitä näytettiin ja edelleenkin tuolla katsomossa vähän tapahtuu sellaista epämääräisen näköistä liikehdintää, kun sitten on pääsemässä Sjögrelle paikkaan Pedersen taustalta, mutta tämän onnistuu vielä VPS-puolustus blokkaamaan tämän laukauksen. Siinä on Jaron avausmaali enemmän kuin lähellä. Sieltä pääsee Rönnbergin pihdeistä Sjögrelle karkuun, mutta hyvin tulee Jalo jälleen maalistaa vastaan ja sitten Pedersen yrittää. Joten joutuu vielä Dauselle palauttamaan. Ali nostaa taas sen kätensä pystyyn, että hänelle voisi kyllä sinne bokseen yrittää. Mitä sitten Rönnberg oikein tekee? Hän keskittää kohti Musingaa. Ei yhtään pöllempi ajatus. Pieni osuma vielä Daussin jalkaa, mutta VPS siitä kuitenkin heiton saa ja näin tuo hyökkäys jatkuu. Ali punnertaa boksiin, pelaa Törfgreierille, mutta sieltä ei pääse nyt Törfgreier vielä laukumaan, ei saa sitä vasuria vapaaksi. Sitten Rönnberg boksiin, Musinga jatkaa vielä Rönnbergille, käykö pallo kädessä? Näytti käyvän kädessä, mutta oliko käsivirhe, niin se on sitten toinen asia. Kotiyleisö vaatii tästä rankkaria. Kyllä, kotiyleisö vaatii rankkaria, se on selkeää, mutta miksi Musinga? Hyvin nähty Oliver Reitalalta. Mutta kyllähän se siinä Musinga olisi ehkä joku toinen päivä lähtenyt itsekin ampumaan, mutta nyt on Ali läpi ja taas paitsiossa. Pienestä se on kiinni, mutta kyllä Vepsu tällä hetkellä aika nälkäinen on. On todella nälkäinen. 3 minuuttia vielä varsinaista peliaikaa jäljellä. Enemmän kuin se miltä se aikaisemmin. Kyllä. Vielä jatkuu. Musinga pystyy jatkamaan ja Vahtera lähtee sinne Gunnarssonia assuttamaan. Ei ole rikettä. Vahtera nousee aikaisemmin pallon kanssa ylös ja Vahtera vielä siirtää siihen sivuun, mutta siirtää heikosti eikä Paulo Lima saa tästä mitään enää. Ei edes ehdi koko palloon. Vahteralla ratkaisu, se viipyy ja kun se lopulta tulee, niin se on Skau. Vits. Ali on prässäämässä, Vits avaa sinne laitaan, mutta nyt Törfgreier hyvin katkoo. Vahtera vielä pelaa Keturille, joka on paitsioasemassa. Nyt on ollut todella lähellä monta Vepsun tilannetta, mutta ne ovat olleet nyt 3 kertaa paitsiossa. Vielä laitaan Sjögren, upea peli tänään. Kääntää vasemmalle ja sitten se keskitys lähtee. Se tulee Vyyhremikille, joka pääsee pukkaamaan, mutta kuitenkin ratkaista tämä peli ja vielä tulee Jaro kenties viimeistä kertaa. Sjögrell keskittää, nähdäkseni tuskin lähti itse hakemaan omaa ratkaisua tuosta, mutta se on tämän ottelun viimeinen tapahtuma. 0-0 90 minuutin jälkeen. Niin taisi olla vuosi sitten, kun pelattiin täällä Pohjanmaan derbyä ensimmäistä sellaista, silloinkin 0-0. Ja tulee mieleen, että sellainen hukattujen mahdollisuuksien ilta molemmille. Kyllä, ja kun Jaron pelaajia katsoi välittömästi, kun päätösvihellys tuli, niin sieltä 4 pelaajaa istahti alas pettyneenä. Jotenkin ne näytti siltä, että ennen kaikkea Jaro näistä 2 joukkueesta olisi ollut pettyneempi lopputulokseen.